Rock Islandilla on nykyään toimipiste Jalasjärvellä tässä ihan valtatie 3 varrella, niin koska te olette Mika tämän perustanut? No joo, me tää toimipiste laitettiin pystyyn tuossa toukokuun alussa ja siitä asti tässä on pidetty konttoria, että sai sen kotikonttorin pois, että tää on nyt mukava, kun se on aamulla lähtien niin oikeasti työpaikalle ja täältä sitten tartata maailmalle aina tarpeen mukaan, että välillä ollaan päivä tuossa konttorilla ja välillä ollaan sitten muutama päivä reissun päällä. Tää on nyt jotenkin niin tuonut vähän uutta piristystä tähän tekemiseen. Ja tässä on hyvä piha, niin kuin sun selän takana näkyy, niin tässä mahtuu puutavara-autojakin parkkiin, että niitä on ihan niin kuin toiminnallisesti toimiva paikka. On, tää oli kyllä lopuksi ihan mukava löytö, että tähän pystyy kyllä muun muassa SK Transsi on pari kertaa pylväskuorman kanssa pyörähtänyt tässä, että ihan hyvin pystyy tähän pihaan poikkeen ja tää on ihan Kolmostien varressa, niin ja paljon porukkaa tästä justiin kääntyy vielä tonne Vilippulan suuntaan, kun lähtevät, niin. Tää on silloin ihan mukavalla paikkaa. Ja tosiaan kun niin ajaa Vaasassa Tampereelle tai toisinpäin, niin vähän kääntää päätä, niin keskustan kohdalla niin Jalasjärvellä Rock Islandin mainokset näkyy tuohon pääväylälle. No joo, näin on vähän niin kuin tarkoituksella haettu tämmönen. Oltaisiin vähän niin kuin pelipaikoilla tässä. Ja sitten Rock Islandin tarina, niin aika menee muuten äkkiä. Eikö siitä ole 4-5 vuotta kohta, kun sä aloitit yrittäjänä tässä nosturi- ja perävaunu- ja päällirakennemyynnissä? No joo, kyllä se on yli 3 vuotta tulee nyt, että kyllä tässä vaan aika on nopeasti mennyt. Kyllä siinä nyt vähän on saatu jo käpälän jälkiä. Niin kyllähän sitä nosturitaustaa tuli jo harjoiteltua siellä niin sanotusti entisessä elämässä ja sieltä oppia haettu tähän ja nyt on tosiaan omana hommana touhattu. Tää niin kuin sillä lailla antoi saa hommaa, että näkee itse työnsä tuloksen. Ja yrittäjänä sähän oot toiminut jo onnittelut 30 vuotta. No joo, keväällä tuli täyteen 30 vuotta. Että kun 94 toukokuussa niin tuli Fiatti tontille ja lähdettiin velipojan kanssa sillä turvesuolle, niin siitähän se alkoi. Että ja sitten muistelee, että siellä oli matkan varrella oli mettäkoneita ja puutavara-autojakin, eli niin voi sanoa, että mettäalan yrittäjien arki on vähintään tuttu. On joo, että kyllä mullakin niin kuin suurimman osan elämästäni mettä on niin kuin leivän pöytähän tuonut eri muodoissa. Kyllä se tärkeä laji meille suomalaisille on. Mitäs tällä hetkellä Rock Islandiin? Teillä on hyvin kokonaisvaltainen ajattelu tähän puutavara-autopuoleen, niin mitä tuotteita te edustatte? No me on niin kuin haettu, että meillä periaatteessa löytyy kyllä puskurista puskurihin koko ketju, että totta kai nosturit on suurimpana artikkelina Keslan Länsi-Suomen myynti ja sitten myydään Weckmanin puutavaraperävaunuja ympäri Suomen. Nyt tuli keväällä sitten yhteistyö tuon Naaran kuljetushuollon kanssa, Jyrkin kanssa sovittiin, että mä myyn niin kuin lähinnä tänne Länsi-Suomeen heidän päällyrakennevarustelua, että meiltä saa päällyrakenteet niin teräkseisenä kuin nyt tulevaisuudessa myös alumiinisena pakettina. Että semmoset meiltä löytyy ja totta kai sitten tässä sivussa on tehty jonkin verran käytetyn kuorma-auton kauppaa ja vaihtokoneita pyöritellään totta kai nostureita ja perävaunuja, että kaikkea mitä porukka tarvii niin koitetaan saada ja nyt sitten tuli viimeisempänä semmonen lisäjuttu tohon, että meille tuli sellin voiteluaineedustus, että niitä voidaan sitten kanssa samalla neuvotella, tehdään muuta kauppaa. Ja varaosia totta kai myydään, että se on koko ajan lisääntynyt varaosakauppa. Kyllä me niinku myydään varaosaa nostureihin ja perävaunuihin, totta kai sitä puolta hoidetaan myös. Ja varmaan saa sitten niin pankkoa ja vaakaa ja kouraa, mitä ikinä tukkiautoon tarvitsee. Joo, ja pankkoa mulla on nyt saatavilla sillä, että hiukan tehty yhteistyötä pankkopörssin kanssa tossa, että heidän pankkoon on välitetty kanssa. Kaikkea semmoista löytyy. Ja nyt on sitten vähän muuttunut homma sillä lailla, että tuo Teija aloitti tuossa kesäkuun alussa, niin se hoitaa nyt noita käytännön juttuja tossa, että tilauksia ynnä muuta käsittelee. Niin nyt on saatu vähän apukäsiäkin tähän. Pystyy enemmän taas keskittyä tuohon kenttätyöhön. Teillä on Metkos komea osasto ja se on tullut Power Truckissa ja taisitte käydä Ruotsissa ja aktiivisesti melskannut menee messuilla. No joo, kyllä kesä meni siinä aika tiiviisti. Festarikesä. No on ollut kyllä, varsinkin tuo loppukesä, että kyllä joka viikonloppu on melkein jotain ollut. Että nyt on pikkusen kyllä pakko sanoa, että on vähän puhallettu, että on koitettu vähän jo löytää perheellekin aikaa niin kuin viikonloppuisia ja muuta. Että
ja käyty vähän emännän kanssa moottoripyöräilemässä, että pakko on vähän jo jotain muutakin. Toi kesä kyllä meni messujen kanssa melko tiiviisti. Toisella tapaa, niin kyllä ne messut on tää homman suola, että siellä on mukava olla ja siellä näkee porukkaa ja kyllä se on niin kuin jotenkin, mä tykkään ainakin itse niistä, että kyllä ne kuuluu tähän olennaisesti. Sosiaalista tekemistä ja sitten tosiaan, niin kyllä sieltä kauppias aina vähän satookissa. No kyllä, metko oli varsin hyvä, että kyllä se sitten antoikin. Kyllä se oli meillä iso satsaus ja satsattiin siihen, että kyllä se oli meillä niin kuin koko kesän pääjuttu. Metkoon satsataan paukut ja kyllä se oli kova rutistus, mutta kyllä me nyt saatiin hiukan kauppaakin siellä. Ei ollut ollenkaan hukkareissu. Ihan positiivisin mieli. Täällä Jalasjärvelläkin voi sanoa, että seisoskellaan kesäkelissä. Aurinko paistaa taustalla. Tuossa on puut ruvennut vähän ruskaa tekemään, niin nyt kun mennään kohti talvea, niin millä mielillä markkinat ja kauppa, niin mitä odotuksia on tulevalta lumisesongilta? No joo, me ollaan varmaan jotenkin pikkusen vetenjakajalla tässä, että nyt hiukan seuraillaan tilannetta, että mihinkä tämä lähtöö kehittyy. Koko ajan on niin kuin tarjouspyyntöjä ja kauppaa on saatu, mutta kyllä tässä hiukan porukalla varmaan pikku odottava kanta on talven suhteen, mutta kyllä mä näkisin, että kun lumi tulee maahan ja maa jäätyy, niin kyllä Suomi puuta tarvii, että kyllä siellä varmaan kalustoliikenteessä on ja sen myötä varmaan investointitarpeet tulee pysyyn. Että eiköhän tässä mennä sillä volyymilla, mitä tarvitaan. Ja vaikka maailmanmarkkinat heilahtelee ja tilanteet, niin Pohjanmaalla niin usko ei lopu tekemiseen. Ei, se on aina meillä ollut ja pakko olla, ei tämä homma muuten mene eteenpäin. Eli yrittäjä hengellä mennä. No sillä, jos ei muulla. Mutta